Miten menee taas tyypit, on Mr. Pineapple taas täällä. Siis Mr. Pineapple taas täällä, ei kukaan muu, se olen vain minä. Ja kiitos kaikille tästä 30 siis ei spesiaalista, vaan 30 subaajasta. Siis kiitos kaikille, että olette subanneet minun kanavani. Ja nyt teen vähän enemmänkin videoita, mutta nyt on ollut vaan kiire, oikein ehtinyt tehdä. Se on harmi juttu siinä. On ollut vaan kiireitä, niin ei oo ehtinyt tehdä mitään videoita oikein. Mutta nyt on tullut uusia videoita, joten nyt ois tämmönen. Sitten näette jotain ihan uima-alaa, mutta ei olekaan. On vapaa puhjautus. Hyppään tänne. 3, 2, 1. Sellainen tää oli. Ja se oli sitten tämmönen 30 supaja spessun. Oho. Mene nyt sinne. Mene. Joo, no niin. Muistaa myös tilata VGamer ja muistaa tilata myös minunkin kanava. Ja siis myös VGamerin kanava. Niin tulee myös VGamerillekin videoita ja kaikkea tämmöstä kivaa. Niin että nyt se olisi moro.